Kiitoksia ja seuraavaksi valtuutettu Kokko. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Olen siinä onnellisessa asemassa, että olen vasta ensimmäisen kauden valtuutettu, niin en ollut tästä aikaisemmin äänestämässä, niin minulla on tietynlainen avoin suhtautuminen kaikkiin vaihtoehtoihin tässä. Niin kuin valtuutettu Saarala tuossa totesi ja kaupunginhallituksen ehdotuksessa sanotaan, niin tämä uusi esitys keskeyttäisi valtuuston kisapuistopäätöksen täytäntöönpanon muiden vaihtoehtojen selvittämisen ajaksi. Eli kisapuistosta ei oltaisi luopumassa täysin, vaan niin kuin valtuutettu Saarala totesi, se saattaa olla pöydällämme uudelleen vuoden päästä, vajaan vuoden päästä. Mutta valtuutettu Mäkelä täällä luki näitä madonlukuja taloudesta. Ne on meistä kaikilla olla mielessä. Sitten vuoden päästä, kun katsotaan vaihtoehtoja, niin toivon, että kaikki hinnat on kisapuiston ja muidenkin vaihtoehtojen kohdalta päivitetty todella ajantasaisesti ja osataan siinä tilanteessa myös sit katsoa tulevaisuuteen, minkä verran ne hinnat siitä sitten vielä nousee jatkossakin. Täällä valtuutettu Vättö totesi, että keskustelua seuraavat ovat olleet hämmentyneitä ja se pitää varmasti paikkansa. Tässä on ollut paljon vastakkainasettelua ja kaikki eivät varmaan ole ymmärtäneet, että kisapuistoa ei täysin poisteta vaihtoehdoista, vaan siihen mahdollisesti palataan myöhemmin. Täällä on esitetty pelkoa siitä, että jos jatketaan keskustakohteinen selvitystä, niin tämä Kauppatori-areena-vaihtoehto tulee siellä dominoimaan ja muita vaihtoehtoja ei oikeasti sitten selvitettäisikään. Itse haluan kyllä luottaa tähän laajennettuun ohjausryhmään sitten siinä asiassa, että kaikki vaihtoehdot tulevat varmasti selvitetyksi. Kannatan esittelijän tai kaupunginhallituksen alkuperäistä ehdotusta jatkoselvityksen tekemisestä. Kiitos.